Netissähän nyt voi vaikka meemien avulla tehdä kaikkea luovaa, niin kun, jos puhutaan vaikka kuvataiteesta, niin meemitkinhän on tavallaan niin taidetta. Ja nykypäivän ilmiö, että jos tehdään vaikka jostakin hauskasta jutusta, niin meemi vaikka minusta tai sinusta tai jostakin julkisuuden henkilöstä tai ilmiöstä. Elämme yhteiskunnassa, jossa teknologia ympäröi yhä enemmän kaiken tekemisen. Sen avulla voi tehdä vaikka meemejä tai toteuttaa itseään eri tavoin. Taide heijastaa ympäröivää maailmaa, joten myös teknologia ja koodaaminen ovat tulleet taiteeseen. Et kyllä, taidetta koodataan ja voi tehdä hyvin monenlaisia juttuja vielä. Et voi koodata vaikka visuaalista taidetta, joka reagoi ympäristöönsä, niin kuin tässä Amos Rex-näyttelyssä, tai vaikka tällä prosessin kielellä, mitä mekin käytetään. Tai sitten voi tehdä vaikka elektronisia installaatioita, eli elektroniikkaa. Vähän niin kuin robotteja, mutta ei välttämättä teoksia, jotka hyödyntää antureita ja sitten huomaa, mitä ympäristössä tapahtuu. Ja tietysti sitten joku tekoäly ja koneoppiminen tuo tähän myös mahdollisuuksia. Että mitä jos tietokone tekee taideteoksen ja sen tietokoneohjelman on joku koodannut, niin kenen tekemä taideteos se sitten on? Tai mitä jos taideteos tekee rikoksen? Tämä oli mun mielestä aika mielenkiintoinen juttu. Yksi taiteilijaporukka koodasi tämmöisen tekoälysovelluksen, jolle annettiin viikkorahaa Bitcoin-rahayksiköissä. Tämä taideteos osti viikoittain Darknetistä skälää, mitä nyt siellä sattui olemaan myynnissä. Ja sitten se päätyi ostamaan myöskin laittomia asioita sieltä. Ja sitten tästä tuli kova halo, että no onko, kuka tässä on rikollinen, onko ne taiteilijat rikollisia, voiko tämän tekoälysovelluksen jotenkin laittaa vastuuseen teoistaan vai miten tämä menee. No taiteilijat sai vapautuksen tästä, mutta mun mielestä se nimenomaan osoitti, että tässä on taiteella on hyvin paljon mahdollisuuksia ottaa voimakkaasti kantaa tähän meidän yhteiskuntaan ja mitä siellä tapahtuu, jos käytetään teknologiaa hyväksi. Monimutkainen maailma tarvitsee luovuutta. Työt ja opiskelut muuttuvat. Epävirallinen ja arjessa oppiminen korostuvat. Tarvitsemme entistä enemmän aikaa, tilaa ja tiloja luovuudelle. No musta se on aivan ihana nähdä se onnistumisen ilo. Mä oon tehnyt paljon töitä koululuokkien kanssa. Ja nuoret ja lapset saattaa tulla sille, että tämä on kirjasto ja mitä täällä voi tehdä ja voi ei, että me on vähän nyt pakotettu tänne näin. Mutta sitten kun päästään tekemään jotain tekstiilipainotusta, teepaitoja tai jotakin tarroja tai jotain, vaikka ihan pinssitkin saattaa olla tosi innostavia tai 3D-tulosteita, niin se, sitten kun se työpaja on ohi, kun ne on niin kuin ihan innostunut, että vitsi, tämä oli hienoa ja kivaa ja mä tein itse ja vielä varaavat laitteita sille, että mä tuun ensi viikonloppuna uudestaan ja sitten mä teen sitä ja sitä. Että sieltä löytyy se semmoinen, että mä teen itse, mä osaan. Se on se onnistumisen kokemus, on semmoinen tosi olennainen. Että sellainenkin oppija, jolle voi olla vaikea vaikka tämmöiset akateemiset taidot, kirjoittaminen tai lukeminen on vastenmielistä, niin käsillä tekeminen voikin avata vaikka mitä mahdollisuuksia. Luovuutta työelämässä voi oppia tekemisen kautta, toteuttamalla omia ideoita tai tekemällä tilaustöitä yrityksille. Digitalens Helsinki on nuorten yhteisö, jossa opitaan tekemällä koodaamista, pelien kehittämistä ja uutta mediaa. Eli silloin kun opitaan jotain uutta noin niin kuin yhteistyössä yritysten kanssa, eli meillä on tämmöinen korkean teknologian hanke, jossa Futurize tuo sen niin kuin teknologisen hankkeen ja Digitalens Helsinki toimii semmoisena Living Lab-ympäristönä sitten siinä asiassa, niin ne tietenkin niin kuin on nuorille erittäin kiinnostavia, koska he oppii uutta. Ja he myös selvittää asioita ja tuo siihen semmoisia osaamisen alueita, mitä ei välttämättä muuten esimerkiksi siellä itse yrityksessä onnistuttaisi löytämään. Eli se monet yrityksistä haluaa tehdä meidän kanssa yhteistyötä just sen takia, että meillä on alle 30-vuotiaita nuoria työskentelemässä siellä. Ja niiden kautta sitten se nuorten osaaminen kasvaa ja myös he saavat semmoista oman arvon tunnetta ammatillisesti, mitä ei välttämättä muuten sitten työmarkkinoilta saisi. Arkioppiminen ja muodollinen koulutus on jatkuvassa muutoksessa. Uudet oppimisen muodot muuttavat tapaamme oppia uutta, ehkä tehdä jotain hieman outoakin. Maker-kulttuuri ja opettaminen on oikein herkullinen yhdistelmä, koska maker-kulttuurissa on kyse nimenomaan siitä, että ihmiset haluaa oppia omia uusia taitoja ihan vaan sen takia, että he haluaa saada tehtyä jotakin.
Ja jos tästä pystyttäisiin nimenomaan se näkökulma oppimiseen tuomaan, että oppijat löytäisi juttuja, mitä he haluaa tehdä, ja vaikka joku esimerkin, että aha, tommonen vaikkapa laulavilla kaloilla päällystetty auto, no ehkä vähän korkealentoinen eka projekti, no vaikka joku syntetisaattori, mä haluaisin tehdä syntetisaattori, tossa on kiinnostava syntetisaattori, että miten tommonen tehdään? Lähteekin siitä päästä sitten purkamaan, okei, mitä tarvikkeita ja no mitä me jo osataan, että pääsis vähän niin kuin askel kerrallaan eteenpäin. Siitä käsin, että mistä on kiinnostunut, eikä niin päin. Että meidän täytyy hankkia nämä ja nämä ja nämä taidot ja sen jälkeen voidaan sitten miettiä, mitä niillä tehdään.